tässä mun selän takana on tällä hetkellä menossa happening, jossa väsätään kohti lumihiutaletta. Mitäs me tehdään? Teipataan lattia. Mikä siinä on se oikeastaan se oikea? Tehdään on ensin tehty tasasivuinen kolmio ja sitten sen jokaiselle sivulle on tehty pienempi tasasivuinen kolmio ja sen jokaiselle sivulle pienempi tasasivuinen kolmio ja periaatteessa sitä voitaisiin jatkaa sitten äärettömän pitkälle niin, että tarvittaisiin yksityiskohtia ja katsomaan yksityiskohtia ja vielä senkin ohitse. Lumamatematiikkakeskus on perustettu vuonna 2005. Se on Lumakeskukseen kuuluva matematiikan resurssikeskus ja toiminta on sitten erilaiset matikkapäivät, matikkakerhot, matikkaleirit, klubit, yläasteikäisille oppilaille, lukiolaisille ja nyt sitten myöhemmin tänä syksynä käynnistetään myöskin opettajien klubi. Matikkakeskushan on tosi hyvä juttu. Ja varsinkin kun matikka on oikeesti siistiä, niin sitten on hauska päästä niin näyttämään muillekin. Niin. Niin. Se voi olla, että sitten koulussa ei niinku aina avaudu ihan se koko matematiikan tristeza de verte vacío. Te digo reggae music tiene mucho para dar. Te digo que escuchas rhythm, lyrics and style. Se suma la tormenta y la noche te despierta. Vibras y descubres en un mundo espiritual.